Näitä ei hirveästi ole Suomessa. Ihan ne on varmaan kymmenissä. Emma katsoo raveja. Aina ne ei nyt jouda teidän kanssa seurustelemaan. On sitä käsi nyt niin. Pitäis olla tuota normaali hevosen kenkä. Niin. X. Monenko XL se? Hirveetä mitä se on. Minkälaisena naululla tämä ei ole? 10 numeron naula pitää. Menee. Rippelin pitää päästä ponnistuspoikka vähän lähempää, mutta laukan pitää olla vahva ja etenevä. Tuossa oli hyvä lähettäminen. Niin nyt kysyntä. Olisit itse ollut tässä tälle, niin olisit osunut siihen. Näin. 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 Hyvä. Nyt tulee toinen. Ai, tulee laavaa. Meneepä siihen. Mikähän se on parhaan? Laapa sitten näin. Toi oli hauska näköinen. Toi meni hieno. Kukkia.
pohjautuu siihen, mitä Pohjois-Amerikassa on karjahevosten kanssa tehty, eli ihan suoraan työkäyttöön. Ja niistä asioista on sitten pikkuhiljaa jalostunut erilaisia lajeja. Tällä ravistuksessa voi käyttää kaiken rotuisia hevosia, mutta meillä on käytössä lähinnä näitä quarter-hevosia, jotka on jalostettu tähän. Eli quarter-hevoset on maailman nopeimpia hevosia lyhyellä matkalla. Ja nyt on ihan mielenkiintoista nähdä, että tässä kiihdytyskilpailussa, että pärjääkö tämä mun quarteri sitten näille muun rotuisille hevosille. Tarkkuutta voidaan testata lähiravistuksen trail-lajissa, jossa suoritetaan kaikennäköisiä esteitä muulla tavoin kuin hyppäämällä. Eli pitää olla tämmöinen ketterä ja tarkkajalkainen, ettei osu puomeihin. Ja niin kuin näette, me ratsetaan yhdellä käellä. Eli lännehevosia hevosissa opetellaan työskentelemään yhdellä käellä kaikissa askinlajeissa löysivuokin. Eli se ratsu toimii niin, että se hevonen reagoi niihin meidän painoapuihin ennen kaikkea. Sitten hevonen tekee portin. Karjapaimenet on ollut laiskoja ja ne ei nouse hevosin selästä alas silloin, kun tulee tiloilla portteja. Eli ne on opettanut hevosille sen, että avataan ja suljetaan portti selästä käsin. Sitten voit vähän samailla ja laukkailla ja näyttää, miten ne liikkuu. Eli työhevosen, jolla ratsastetaan, niin sen on pitänyt liikkua sillä, että siellä on miellyttävä istua kyyissä. Eli silloin kun on siirretty karjaa, niin on siirretty pienellä ravilla, jota me kutsutaan jogiksi. Ja samoin laukka on tarvittaessa hyvinkin hidasta, semmoista, jossa on niin kuin pystyy matkaa voittavaa kuitenkin, jossa pystyy sitten työskentelemään pitkiäkin aikoja. Oikein sanon, tämä oli jälleen kerran, oli minä ja kaikki voisivat olla ykkösiä. Mutta kyllähän tätä viimeisen herran edessä oletaan nyt istynyt. Eli voittaja on numero 4. Sillä on äärettömän hyvä sukupuolileima. Se on tasasuhtainen, pitkä ulkoinen, hyvä ylälinja sekä hyvä liikkeä. Ja kakkoseksi numero 3, ketkärässänä toinen. Suomen hevonen tosi tasapainoinen ja voi hyvin ajatella ja kuvitella, että se hyvin toimii siinä tehtävässä, missä se on. Ja nyt kyllä Suomen hevoset vetivät puolivälisen, eli kolmoseksi numero 1, joka on aivan äärettömän ihana Suomen hevonen, joka voi päästä ja vielä heti lähdetään pienellä maalataan, mutta omalla kiihdytyksellä painetaan maalataan. Hyvä! Hyvä! Tuo keskimielinen tarpeessa saavuttaa. Hyvä Aino! Hienosti! Laukannoston tulee tapahtua vaivattomasti ja epäröivättä. Askelten on oltava kevyitä, tahdikkaita ja säännöllisiä. Harjoituslaukassa hevosen on liikuttava irtonaisena ja tasapainossa koulutusasteelle sopivassa muodossa. Vaikka Iidaliina on ratsastanut verrattain lyhyen aikaa,
on hän jo tänä kesänä aloittanut kilpailemisen. Ratsastuksessa kilpaileminen ei kuitenkaan ole yhtä keskeisessä asemassa kuin monissa muissa urheilulajeissa. Ratsastuksessa 15 vuotta harrastanut taitava konkari ei välttämättä ole kilpailut kertaakaan, eikä kukaan edes ihmettele sitä. Kilpailutoiminnasta kiinnostuneet aloittavat kilpailumisen harjoitus- ja seurakilpailuista. Kun kokemusta niistä on kertynyt riittävästi ja harjoittelu on aktiivista, voi siirtyä kilpailemaan aluetasolla. Piruoteissa hevonen on lievästi taivutettuna liikkeen suuntaan. Laukanvaihto askeleessa tapahtuu liitovaiheen aikana. Etu- ja takajalon vaihtaessa laukan samaan aikaan. Hevosen on pysyttävä suorana ja tasapainoisena, askeleen kevyenä, rauhallisena ja tahdikkaana. Laukanvaihto askeleessa voidaan suorittaa joko yksittäisenä vaihtona tai sarjoina joka neljännellä, joka kolmannella, joka toisella. Kiinnittää. Ja tulee suhtan alueelle. Ja näin, ensimmäinen kiinnitys tehty. Ja näin, pari asiakana kiinnittää, kun tuolla nostossa listalla. Tempo on noin 400 metriä minuutissa.
lähestymisvaikeuksia. Tällä hetkellä näyttää, että hevosilla on pieniä lähestymisvaikeuksia, mutta kenttäratsastuksessa on onnellista se, että tuolla vähän kauempana esteessä on mahdollista tehdä ylimääräisiä voltteja tässä maastoradalla ja pieni temppuilukaan ei haittaa, kun ratsukko ei ole selkeästi lähestymässä estettä. Eli tämä tulkittaisiin virheettömäksi suoritukseksi. Ja näin hienosti ratsukko ylittää kolmannen esteen, joka oli tällainen mökkieste, ja lähestyy nyt kohti viimeistä estettä. Ja näin hienosti Inga Markkanen ja Ronski suorittivat oman ratansa. Kenttäratsastuksessa on myös tyypillistä, että ratsastajat iloitsevat hyvästä suorituksestaan maastoradan jälkeen. Ja siitä tuu hienosti virheistä, ja ne ratsastajat jatkaa viimeiselle esteelle, joka on tuo heinäkaalitykki tuossa etualalla. Ja näin ansiokkaana ovat maalissa ilman estevirheitä. Thank you.